Mä lähden nyt käymään grillillä. Tuo hei mulle raskalaaset. Joo. No toit sä mulle ne raskalaaset? Joo, yhden. Täh? Yhden? Jep, mutta se on tosi iso. Mitä? Missä se on? Pihalla, tuu kattoo. Ulkona vai? Tuu kattoo. Oi perkele. Tästä no. Jaa, rellu vai? Joku ranskalainen paska. Jumalauta mä vihaan näitä saatana näitä. Perkele. Saatana tämmösen tuonut tänne nää minkä takia.